Jumala tahtoo istuttaa meihin vankkumattoman luottamuksen itseensä. Hän tahtoo vakuuttaa meidät siitä, että hän todella on meidän kanssamme kaikki päivät maailman loppuun asti, niin kuin hän pyhässä sanassaan Raamatussa on meille luvannut. Hän kysyy yhä uudestaan, uudelleen ja uudelleen, luotatko sinä minuun? Uskallatko heittäytyä minun varaani? Uskallatko jättää kaiken ja lähteä seuraamaan minua? Sokeasti luottaa minun johdatukseeni, siihen, että minä vien suunnitelmani sinun elämäsi kohdalla päätökseen. Uskallatko luopua inhimillisyydestä, muiden mielipiteistä, saati sitten omistasi, ja lähteä kulkemaan vain sitä tietä, joka on minun tieni sinua varten? Tätä Jumala meiltä kysyy, luottamusta. Ja kun tarkkaat omaa elämääsi, sen vaiheita ja tilanteita, huomaat, että uudestaan ja uudestaan sinä olet siinä pisteessä, jossa Jumala tulee ja kysyy tätä kysymystä sinulta. Erityisesti hän tulee ja kysyy sen sinulta silloin, kun elämässäsi on vaikeaa. Silloin, kun kaikki toivo näyttää menetetyltä. Silloin, kun tuntuu siltä, että ei ole mitään muuta kuin kolkko mykkä hauta edessä. Silloin, kun kaikki on ohi, minun mielestäni, silloin Jumalan mahdollisuudet vasta alkavat. Mutta näkevätkö meidän silmämme niitä? Uskaltavatko meidän suumme sanoa, meidän huulemme tunnustaa? Minä luotan vaikka näytti miltä tahansa. Vaikka inhimillisesti kaikki olisi toivotonta, minä sittenkin Jumala, minä luotan. Kun Israelin kansa vapautui Egyptin orjuudesta, se viritti riemuhuudon Jumalalle. Meni kuitenkin vain joitakin hetkiä, kun kaikki muuttui. Mooseksen johtajansa kohotetun sauvan perässä kulkenut kansa oli tullut Kaislameren rannalle ja samanaikaisesti he huomasivat, että heidät kerran päästänyt Faarao oli sotajoukkuineen aivan heidän kintereillään. Siinä 2 tulen ja 2 kuoleman välissä he olivat. Heidän kiitosvirtensä muuttui valitukseksi, peloksi, järkeilyksi, tyytymättömyydeksi. Siis epäluottamukseksi Jumalaa kohtaan. He eivät enää jaksaneet luottaa siihen, että Jumala, joka oli tuonut heidät pois Egyptin orjuudesta, veisi työnsä varmasti päätökseen ja kuljettaisi kansansa sille antamansa lupauksen mukaan luvattuun maahan saakka. Sen sijaan, että kansa olisi luottanut näin, he sanoivat Moosekselle, oliko Egyptissä niin vähän hautatilaa, että sinun piti tuoda meidät tänne autiomaahan kuolemaan? Näetkö nyt, mitä olet meille tehnyt, kun veit meidät pois Egyptistä? Mehän sanoimme sinulle jo siellä, anna meidän olla rauhassa ja palvella egyptiläisiä. Parempi meidän olisi toki palvella egyptiläisiä kuin kuolla autiomaassa. Näin nopeasti kiitosvirsi muuttui synkäksi, peloksi ja tyytymättömyydeksi. Mitä tässä tilanteessa sanoo Herran palvelija Mooses? Hän sanoo näin, älkää pelätkö, vaan pysykää aloillanne, niin saatte nähdä, kuinka Herra pelastaa teidät. Sellaista, mitä te tänään näette tapahtuvan egyptiläisille,
ette enää milloinkaan saa nähdä. Herra sotii teidän puolestanne, olkaa te hiljaa. Millainen ero. Millainen valtava ero Mooseksen ja Israelin kansan välillä. Me kysymme, miksi Mooses luottaa? Miksi Mooses jaksaa nostaa vielä sauvansa? Miksi hän luottaa Jumalaan? Miksi hän ei lähde mukaan, kansan mukaan vapinaan, tuskaan, ahdistukseen, pelkoon, vaan sen sijaan hän vakuuttaa, Herra pelastaa teidät. Tähän on vain yksi selitys, vain yksi syy. Mooses on kohdannut palavassa pensaassa itsensä Herran. Sitä israelilaiset eivät ole saaneet tehdä. He eivät ole kohdanneet kasvoista kasvoihin Pyhää Jumalaa. Mutta Mooses, hän on tavannut hänet. Hän on keskustellut hänen kanssaan. Ja mikä nyt tässä tärkeintä, hän on vakuuttunut siitä, että tämä Jumala, joka on luvannut viedä kansan pois Egyptistä, luvattuun maahan, tulee varmasti tämän lupauksensa täyttämään. Tähän Jumalaan hän uskaltaa. Tähän Jumalaan hän luottaa kuin kallioon, kuin järkähtämättömään kallioon. Tulkoon mitä tahansa, tämä Jumala vie meidät perille. Tällaisen luottamuksen Jumala tahtoisi istuttaa jokaisen lapsensa sydämeen. Tällaisen vankkumattoman luottamuksen, joka paloi Mooseksen sydämessä Kaislameren rannalla. Me kuulimme ja me ymmärsimme, että luottamuksen vastakohta, se on tyytymättömyys, se on järkeily ja se on pelko. Nämä kaikki kolme, tyytymättömyys, järkeily ja pelko, kertovat epäluottamuksesta Jumalaa kohtaan. Kun minä olen tyytymätön, kun minä marisen, kun minä olen niin kuin Israelin kansa, joka napisen autiomaassa milloin mistäkin, silloin minä en luota Herraan. Minä en usko, että se elämä, jota minä elän, tai ne elämän vaiheet, jotka minä koen, minä en usko, että ne kääntyvät minun parhaakseni tai että ne ovat Jumalalta tulleet. Minä luulen tietäväni itse paremmin. Ja siksi minä olen tyytymätön. Tai sitten minä järkeilen, ajattelen itse inhimillisesti, pohdiskelen, vertailen eri vaihtoehtoja ja mahdollisuuksia, mutta en sittenkään sydämessäni usko. Jumala kuljettaa minua. Tai sitten minä pelkään. Minä kääriydyn itseeni, omaan ahdistukseeni. Sekin on epäluottamusta. Se, että ei uskalla lähteä, kun Jumala niin kutsuu. Luottamus. Siihen Jumala meitä tänään tahtoo olla kutsumassa, rohkaisemassa. Ja siihen luottamukseen valitusvirsien luku 3 on meille näyttämässä tietä.